Joo, semmonen tapaus tällä kertaa. Niin siinä on niin nyt sitten tuon näköisiä systeemiä kertynä tuossa. Niin ruvetaanpa tekemään semmonen pikakanaa soppa niistä. Eli perinteisiä pakastesäkkiä, hernemassi, paprikko on tuossa on vähän lisää tuon sorttisia. Ja sipulia näkyy olevan kanssa. Sitten tuolta löytyy tuommoista tuota niin kuviopastolukkoa tuossa, joo. Sitten niitä kanansuirakkeita tuolla. Sitten tehdään tuommoinen, että pannaan siihen silitomaattimurskoon vähän ja tuota niin tuosta pannaan tuommoistakin sekka. Ja tuolta heitetään sitten vielä vähän sulatejuustoa. Ruvetaanpas ihmettelemään, miten se rupeaa vientäytymään. Siitäpä se vuon. Hurraatetaan sinne ensin tuosta vähän öljyä tuonne kattilan pohjalle. Olisiko joku tuommoinen. Tuommoinen ja tuota nyt sitten. Otetaanpas sieltä instrumentti, niin tuota saadaan voitakin sinne pikkusen tuosta. Noin. Tää on siinä. Ja sitten pannaan tuota kaminaan vähän vetoa ja noin ja katsellaan, että miten näille ruppuja käymään tiellä. Soittaahan sinne käydä sille, että ne sulla. Siitäpä se ruppuja lämpimään pikkuhiljaa ja tuota. Sitten pastaan tuosta noita kananmutikoita tuota sinne. Pekka. Vähän valutetaan tuota lientä tuosta pois, kun ei tarvitse sitä. Pitää sinne tuota nyt. No nyt. Nyt sitten tuo pannaan tuo. No nyt. Nyt vielä. Näitäpä tässä sitten käytetään vähän aikaa ja otetaan väriä niihin. Katsotaan miten tässä ryhtyy käymään. Sitten lopukaista. Palataanpa kohta. Siitähän se alkaa tulla pikkuhiljaa. Sitten heitetään karria tuosta pikkusen sinne sekkaan tuolla keino, että sitä on sille niinku tuommoinen. No ei tuossa säkissä paljon ollutkaan. Menkääs nuo loput tuolla. Joo. Sitten hämmennetään vähän vielä. Noin. Tuossa vaiheessa sinne voisi vähän ruiskattua sipuliakin tuota. Pannaan sitä tuosta. Semmonen sopiva määrä. Ne rupeaa sinne tekkäytymään. Sipuli on hyvää. Olisiko tuommoinen? Pehmiivät siellä sitten. Pikkuhiljaa. Siitäpä se. Nyt se alkaa olla tuottamallista, niin tuota pyöräytetään sinne pikkusen tuota paprikaa ja otetta. Tuommoinen luiraus ja tuota, niin nämä alkaa olla aika hyviä. Tässä vaiheessa niin tuota sitten pannaan tulta vähän pienemmälle ja tipataan sinne tämmönen 1,5 litraa vettä tuossa. Pannaan siitä puolikasia tuota, niin tuolta pannaan vähän lisse. Ja vielä vähän sen. Olisiko tuolleen? Nyt siinä olisi niinku 1,5 litraa. Hyvin niin pitkälti ja tuota niin se alkaa nyt olla tuommoista. Sittenpä sinne tuota kipataan kanaliimikuutio tuosta.
hajotetaan se sinne, niin se rupeaa tuota niin paremmin ottamaan sitten kuumoa siellä. Noin, ja tuota sitten vähän aikaa odotella, että se rupeaa pulpattamaan. Tuossa välissä, kun se on noin, niin tuota vähän niin kuin odotellaan, että milloin se lämpiää, niin kyrketäänpäs tuota tomaattisoossia sinne tuommoinen määrä sopiva, ja tuota niin sitten otetaan tästä tuommoinen. Nyt tipataan sekin sinne sekkaan. Mä pitäis saada jollakin aaki, tuossahan on saakset, niin tuota katsotaanpas mitenkä se sinne muljahtaa. Noin. Sinnehän mä niin. Nyt rupeen näyttämään eksoottista välliä. Tällä kertaa, niin tuota antaapa se siinä tekee työn nyt, niin katsotaan milloin se rupee kiehumaan sitten. Joo, sitten kun se alkaa olla tuossa mallissa, kun se rupee jo vähän kiehumaan, niin tuota niin heitetäänpä sitten seuraavasta tököttiä. Eli noita hernemassipaprikkoita kipaattaan tämä koko säkki sinne. Tää säkkiä ei panna, mutta ainakin nuo sisustat. Noin. Tää meni sinne ja tuota niitä on tuossa noita toisenlaisia kutuja sinne sekkaan, eli tuommoista. Katsotaan, että tää säkkiä hyvää miljäärä. Saattaisin tuon mennä kaikki panna vaan. Ei jää pyörimään. Noin. Siinähän se. Ja tuota sitten tempastetaan vielä sinne tuota pastoakin sekka. Tuossa. Jos nyt sopi auki. Laittahan tuo lähtee tuossa. Noin. Tuossa pannaan tämmönen korva tuulella. Mikä se ei ole hyvää määrää. Pannaan vähän vielä. Tuommoinen karkeasti puoli säkkiä. Se on siinä. Sitten pannaan kans kiinni ja tuota niin vuotellaan, että niin miten se ruppee kehittymään. No niin, katsotaanpas mitä siellä tapahtuu. Siinähän sitä näkyy pikkuhiljaa tuleva. No sitten tempastetaan sinne vähän tuommoisia perinteisiä juttuja, että panemaan sinne suoloa ja pippuria. Tää pippuria ja suoloa ihan melkein sama kuin mitä saa laittaa. Tuo on hyvä ja tuota sitten suolo. Olisiko joku tuommoinen? Katsotaanpas mitenkä se nyt sitten niinku maistaa. Otetaan tuolta tuommoinen. Joo. Kyllä se siitä. Sitten tuota sulatejuustoa sinne sekka. Aukastanpas tämä systeemi näin ja tuota tempastetaan semmonen aimo annos. Saa sinne varmaan ainakin puolet laittaa kerrallaan. Jos se sinne ruppee sulaamaan. Pikkuhiljaa. Noin ehkä ja tuota taas hämmennellä. Sulatellaan tuo juustokäntti tuonne.
sinne se vatkautuu. Antaapas vähän aikaa tekeytyä. Jaha, katsotaanpas nyt, millekä se näyttääkseen. Sehän alkaa olla kohta jo valaamista tämä hämmennys. Otetaanpas siitä nyt semmoset pienet tyypit, että niin tuota tarviiko siihen vielä jotta askareilla. No eipä oikeastaan. Se on aika hyvää ja tuosta lyvään siihen vielä pinnalle sitten tuommoista silippua vähän. Noin. Sillä viisin. Ei muuta kuin maistelemaan. No niin. Ei muuta kuin tuosta vaan sitten ääskäröimään. Tulikin vähän jytäkämpää soppaa, mutta eipä tuo. Eihän se pitää ollakin. Noin ikkä. Maistetaan nyt, että niin minkälaiset efektit se antaa tuosta. Sieltä otan mä tuommoisen. Joo. Kuumuus se ainakin on. Aika hyvä. Ei muuta kuin rakentelemaan vaan sielläkin. Aika helppo tehdä ja nopeakin. Semmonen tappaus tällä kertaa, niin ei muuta kuin palauttaa astialle tuossa.